Mitäs se on? Näytä äitille. Tänään kaupunkipäivä, vähän sellainen tyttöjen päivä, että me Islan kanssa käydään vähän ostamaan lahjoja muille lapsille. Me leikitään vähän niinku tonttuja tänään, eiks niin? Otetaan siis meille. Niinkö, sullekin? Joo, ja Tomaksille. No teille on tulossa joululahjoista erikseen, mutta tänään me käydään ostamassa muille lapsille. Mitä sä siitä ajattelet? Kivaa. Onks kivaa? Ostetaan vaikka tarra juttu. No mennään Hope ry:n pisteelle katsoa, mitä lapset on toivonut ja sitten toteutetaan sieltä ainakin yksi toive vai kaksi? Paljon. Me katsotaan, miten paljon me pystytään. Meidän pitäisi yrittää nyt löytää hei se lahjakeräys täältä jostain. Äiti ei hoksannut katsoa infoa. Otetaan semmonen, mikä me voidaan ostaa nyt heti. Tämä. Tällaiset valittiin mukaan, eli tyttö 3V Frozen tarvikkeita, poika 5V palapeli ja tyttö 1V unilelu. Otettiin näitä useampi nyt. Niitä oli niin hirveesti. Äiti antaa sulle tehtävän. Sä saat etsiä tän tyttö 3V Frozen tarvikelahjan. Mistä? Sieltä lelukaupasta. Okei, sinä etsit ne, eiks niin? Äiti etsii loput. Mä oon selittänyt Islalle, että me ollaan tontun apulaisia nytte. Että kaikki lapset varmasti saa joululahjoja. 5-vuotiaalle lähti tämmönen palapelisetti. Se on 3 palapeliä. Sitten 1-vuotiaalle ihana tämmönen pehmeä unilelu. LOL-pallo. Näitä oli tosi paljon, siis toiveita tällaiselle LOL-pallolle. Niin, niitä olisi voinut ostaa enemmänkin. Ja juttuja ei löytynyt, mutta mä näin siellä monta tällaista toivetta, että haluttiin pikkuautoja, joten mä otin sitten tällaisen. Ja sitten haluttiin tällaisia kehittäviä leluja vauvoille, joten tämmönen lähti sitten mukaan. Et valittiinkin näitä vähän enemmän nyt näitä lahjoja, kun niitä toiveet oli niin hirveästi. Siis näitä ei yllättäen löytynyt lelukaupasta, joten me viedään tää nyt valitettavasti takaisin. Et ei löydetty sieltä. Siellä oli palapelejä ja lautapelejä, mutta en ollut ihan varma, että voisiko se olla sitten kivempi kuin vaikka kun lelu, joten vien tän nyt vielä takaisin tonne. Korvattiin tätä nyt sitten kahdella toisella ostoksella. Siis meille on ihan älyttömän tärkeää näyttää lapsille, että silloin kun sulla itsellä on tarpeeksi, ei välttämättä yltäkylläisesti, mutta tarpeeksi niin, että sä pystyt elämään semmoista ihan hyvää elämää, maksaa sun laskut ja silloin tällä ostaa jotain kivaa itsellesi, niin silloin sulla on mahdollisuus siihen, että sä voit auttaa myös muita, joille ei ole tarpeeksi. Ja se on meille hirveän tärkeä semmoinen elämän oppi, mikä me haluttaisiin iskostaa meidän lapsia jo ihan tälleen pienenä. Ja me ollaan autettu ja osallistuttu hyvän tekeväisyyteen esimerkiksi koko Islan elämän ajan ja ympäri vuoden. Ehkä tällä joulualla tämmöinen niin kuin hyvän tekeväisyys on vähän helpompaa, koska on niin paljon erilaisia selkeitä kohteita ja mahdollisuuksia auttaa. Mä oon itse henkilökohtaisesti kokenut just ton Hope ry:n tosi hyväksi semmoiseksi keinoksi auttaa, koska se on tosi helppoa ja sun ei tarvitse periaatteessa tehdä mitään muuta kuin viedä sinne sit esimerkiksi sun hyväkuntoiset vanhat vaatteet tai lasten lelut tai tavarat tai muut tällaiset ja ne sitten sieltä löytää oikeelle ihmiselle, sellaiselle ihmiselle, joka niitä oikeasti tarvii. Mutta joskus sitten, kun lapset on isompia ja meidän arki on paljon semmoista niinku kiireettömämpää, tasaisempaa, on paljon enemmän aikaa niin sanotusti, niin mulla on haaveena sitten, että tekis, jalkautuisi ihan jotenkin, että tekisi enemmän niinku myös sen antamisen lisäksi. Ja tämä on myös semmoinen, mihin voisi hyvin ottaa lapsetkin mukaan. Ja varmasti otetaan. Ja kyllä mä haluan, että heille tulee semmoiseksi tietynlaiseksi elämän asenteeksi ja tavaksi, että autetaan muita. Ja kyllä mä niinku osittain myös näillä omilla videoilla, joillakin niistä on toivonut sitä, että ne auttaisi muita ihmisiä. Esimerkiksi sellaiset aiheet, mitkä on vähän arempia, niin kuin vaikka masennus. Ja sitten en mä vertaa sitä hyvän tekeväisyyteen, mutta mulla on jotenkin semmoinen tarve, että mä saisin auttaa ihmisiä. Ja kyllä nyt kun me eilenkin ostettiin noita joululahjoja, niin kyllä musta koko ajan tuntuu, että mä haluan ottaa näitä enemmän ja mä haluan antaa näitäkin enemmän. Että mun sydäntä särkee se ajatus, että tuolla on joku lapsi, joka ei saa
lahjaa ehkä. Vaikka joulu ei olekaan vaan sitä lahjoja ja materiaa, vaan sitä niin kuin hyvää fiilistä, yhdessäoloa ja rakkautta ja näin poispäin, niin se voi silti olla sellainen tekijä, mikä aiheuttaa stressiä perheelle tai mistä tulee paha mielisen lapselle. Ja vaikka niin kuin kuinka ajattelisi, että ei saa olla materialistinen, niin ei välttämättä joku 4-vuotias ehkä kuitenkaan sitä sit hiffaa, varsinkin jos se stressaa vanhempia jotenkin. Ja mun mielestä nämä on tällaisia hirveän tärkeitä asioita, että vaikka haluaisi olla idealisti ja ajatella jotenkin tämän yli, niin silti tällaiset tekijät on tosi tärkeitä monille lapsille ja perheille. Mä vielä tänään käyn viemässä noita mun PR-saamisia, mitä mä oon saanut eri PR-tapahtumista tai vaikuttajatoimistoista tai muualta, mitä me ei olla käytetty, mitkä on ihan avaamattomia, käyttämättömiä, uudenverosia, siis täysin uusia tuotteita, mitkä ei meillä ole tullut millään tavalla käyttöön. Niin mä käyn ne vielä viemässä tonne Yle Fomon pisteeseen. He sitten Hopin kanssa laittaa näitä eteenpäin sitten nuorille ja lapsille vielä joululahjoiksi. Niin nekin pääsee nyt kiertämään sit oikeesti tarpeeseen ja niille ihmisille, jotka ilahtuu niistä oikeesti kunnolla. Musta olisi kiva kuulla, että miten te autatte, miten te teette hyvän tekeväisyyttä. Jos te ette tee, niin miksi te ette tee? Sekin on mielenkiintoista kuulla. Mä en mitenkään tuomitse. Tää on täysin, mun mielestä tää pitää perustua täysin vapaaehtoisuuteen ja siihen, että siitä tulee sulle hyvä fiilis, se on sulle helppoa ja luontevaa. Mutta ihan niinku musta on vaan kauhean mielenkiintoista kuulla muiden näkökulmia ja mielipiteitä, vaikka ne eroisikin ehkä mun omista. Mun mielestä se ei ole millään tavalla paha asia, joten rohkeasti vaan kommentoikaa. Hope ry:llä on tuolla Itiksen kauppakeskuksessa ja monessa muussakin paikassa, mutta me käytiin tuolla, niin toi lahjakeräys vielä tämän viikon sunnuntaihin asti. Joten käy ihmeessä osallistumassa. Osa niistä lahjoista oli tosi pieniäkin, että 10 € pystyy jo osallistumaan. Ja osa sitten oli vähän isompia, jos haluaisitte jollekin panostaa pikkasen siihen lahjaan. Me nähdään huomisessa luukussa. Moi moi!